todistusaineisto voi olla valtava, mutta ihmisen ongelma Jumalan edessä ei ole ikään kuin todisteiden puute, tai että ei voimme tietää, onko Jumala olemassa, tai että mikä uskonto on totta, vaan ongelmana on ihmisen oma epäusko. Hän ei halua uskoa siihen, hän haluaa uskoa johonkin muuhun, minkä itse on rakentanut. Ongelmana ei ole todisteiden puute, vaan kysymys on tästä, haluanko minä seurata Jeesusta, kun hän kutsuu minua seuraajakseen. Kiitos teille katselijat, kiitos Tapio Puolimatka, Vesa Ollilainen mukanaolosta Cafe Raamatussa. Tervetuloa jälleen viikon päästä Cafe Raamattu pariin.